Nyt on ihan hyvä. Vittu kun ois leipattu heukset, herra jumala. Terve. No niin, moro tosiaan, mä oon Foktor, mä oon 20-vuotias täältä Espoosta, ei kun kokko. Morjesta vaan, Foktor tässä jälleen kerran teidän ilonanne ja surunanne. Mä mietin kauan, että mistä mä tällä kertaa valittaisin. Mä mietin kauan, että mistä mä tällä kertaa vlogaisin teille ja nythän mä sen keksin, kun katsottiin tuossa yksi päivä Kämppiksen kanssa semmonen leffa kuin Grown Ups. Siitä löytyy kyllä syytä huoleen. Nimittäin tänään aiheenamme on huonot komedia-elokuvat ja niiden näyttelijät. Kerronpa vähän tästä Grown Ups-leffasta. Adam Sandler, multitalentti, koomikko. Tämä Adam Sandler on tunnettu komedioistaan muun muassa Little Nicky, jossa hänen äännäyttelyssä on suunnilleen tällaista. Ja He's My Boysta, jossa hänen äännäyttelyssä on jotakuinkin tällaista. Teki pahaa tehdä noin. No mietitäänpä tätä Grown Ups-leffaa. Leffan juonena on vanhat jätkät, jotka ovat olleet kavereita jo aikansa. He menevät mökille ottaen mukaan vaimonsa ja lapsensa. Sillä mikään ei ole hauskempaa kuin vanhat jätkät, jotka yrittävät pitää hauskaa, mutta vaimo kieltää ja lapset vinkuu. Siis mietitään nyt. Jätkät menee mökille, vaimo kieltää juomasta ja bileettämästä, lapset vinkuu, että on tylsää, ja lopuksi ne menee jonnekin vesipuistoon Liukumäkelle. Kattokaa tuo vanha jätkä laskee lesi. Oho, vesi Liukumäkeen, oi että! Perkele, nyt kyllä jää Jim Carrey kakkoseksi tälle meidän Sandleripojalle. Tosiaan mä en ymmärrä tää lapsikomiikka. Nyt kuulosti erittäin väärältä. FBI on ovella. Pyydän anteeksi. Yksi asia, mikä komedialeffassa lähinnä ärsyttääkin naurata yhtään, on tämä. Tässä on tää jätkä, tapaa muijan. Se on yksinhuoltaja äiti, jolla on 2 penskaa. Ei semmosenkaan voi mennä yhteen. No, mutta kumminkin. Hän haluaa tämän muijan kanssa yhteen. Tälle muijalle sitten tulee joku tapaaminen ja lasten pitäisi sitten lähteä jonnekin hoidettavaksi. Ja totta kai päähenkilömme sitten sanoo, että no minä sen voisin tehdä, vaikka vihaan lapsia yli kaiken ja nämä lapset ovat erittäin perseestä. No, leffan komediahan sitten tulee siitä, että ärsyttävät lapset paskovat kaiken, kusevat housuun, ajavat auton seinään, hommaavat jätkiä, vetävät kännin, jäävät poliisille kiinni. Ja saavat sitten kaiken tämän hoitajan syyksi, jossa tämä mies on erittäin iloinen ja tahtoo edelleen pilloa sitä yksinhuoltaja äidiltä. Leffan lopussa yleensä on joku minä jätän teidät tänne, menkää vittuun tilanne. Ja sitten kumminkin myöhemmin hän bondaa lasten kanssa. Ei sillä lailla, FBI, älä et soita poliisille. Ja päähenkilö saa pindeä ja lapset rakastavat yllättäen häntä ja hän lapsia. Mutta edelleenkään ei sinne. Nyt vilikkuu sininen valo. Että mikä tässä nyt on tässä komedia-genressä mennyt pieleen? Leffat on niin mukahauskoja, väkisin tehty ja huonosti kästetty. Että oikein hirvittää, oksettaa. Mä en halua nähdä yhtään Sandlerin leffaa. Varsinkaan mitä se on itse käsikirjoittanut. Jack and Jill. Adam Sandler. Naisena. Munlaisia komedialeffoja ovat nämä ihan perhekomediat. Hei! Perustetaan päiväkoti! Romanttiset komediat. Pitääkö mun sanoa muuta? Voi että, mä niin tahtoisin mennä sen kanssa yhteen, mutta ei se haluu. No hei, oo erilainen kuin sä oikeesti oot. Okei. Oi vitsi, tuo jätkä on ihana. Voi ei, mulla meni laukkuritki. Me pantiin. Iik! Tuokaa mulle jotain terävää, tekisi mieli vain vetää kurkkua auki, ettei tarvitsisi katsoa enää yhtään senkkuilavaa leffaa. Jonkun uorakassa. Miksi mulla on naisia kaveri? Parodia-leffat, voi kuule. Scary Movie 1 oli hyvä. Sen jälkeen rupes tulee vähän aikamoista sontaa, tiedättekö? Hei! Tiedättekö mikä on nyt muotia? Tehdään siitä pilaelokuva. Otetaan kaikki mikä on menestynyt, lyödään se yhteen leffaan eikä menestytä. Se on aina niin hauskaa, kun vähän puhutaan pyllyistä ja peniksistä. Nauroin niin paljon, kun Charlie Sheen sai kestoerektio ja kuoli. Vampires sukkuli, mutta ihan perseestä. Ja jos mennään leffoista ohi, niin komedia,
pieni ohjelma kuin Putous. Aku, mä tiedän, että sä näyttelet sen. Siis Harjakainen oli ihan hyvä, mutta älä hei, laita se ase pois. Oikeesti, aika sairas läppändeerosta. Ei oo pakko, käy. Tehdään TV-ohjelma, laitetaan siihen hyviä impronäyttelijöitä. Laitetaan niitä joka vuosi keksimään parisakymmenessä minuutissa joku sketsihahmo. Mitä sitä tulee? No samalla jos mun pitäisi koko ajan leikkiä poliisipäällikkö enatuista ja tää poliisipäällikkö hulluttelee hommia. Siis se on vaan sitä, että mä hoin, että voi jumalauta Gertrud. Ja mä juoksen kaduilla ja tapaan kaikkia, en mukaan tee mitään väärää omasta mielestäni. Se on niinku siis se on se juttu. Se on se juttu. Mutta esim. Tänäkin vuonna. Sketsihahmo. Otetaan joku tyyppi, joka on vajaa, ruma, lihava tai muuten vaan ihan vitun ärsyttävä. Sitten tullaan siihen lavalle, hoetaan yhtä lausetta tai sanaa sinne näin ja keksitään pippelihuumoria ja sitten ollaan se, että jes, nyt mä voitan tän sketsihahmokilpailun. Siis, jättäkö mä katoin sitä touhua. Sayonarasta. Sayonarasta. Nyt se on auki, nyt se on kiinni. Ei meinannut mahtua tosta peräaukosta sisään. Herra Jumala, mihin tää nykyään viihde on mennyt. Hieno töyt. Siis miksi kaikki pitää olla niin väkinäistä? Ei se ole hauskaa, jos sä oot ärsyttävä. Niinku se Armin hahmo. Joo. Siis puhumisen keskeyttäminen, asioiden hokeminen ja mielenpikaista läppändeerosta ei ole hauskaa. Se ei ole hauskaa, se on ärsyttävää. Ja en tiedä, pitäkää TV-ohjelma, tehkää mitä haluatte. Minä en sitä enää seuraa. Kuitti, minä olin Foktor, moro.